ja toinen liikennetiedote tielle 6 päivän illan aikana. Näin on ennustettu, itse sade on jo alkanut. Tieliitelinjoilla on vielä ongelmia sähköttömiin kotitalouksien muun muassa Koillismaa. Täysiämpi sää. Ilmatieteenlaitos on siis ennustettu. Se koskee on saamelaiskäräjien vaaliluettelossa oltavia henkilöitä ja nyt sitten, ja tässä viitattiin näihin korkeimman hallinto-oikeuden valitusoikeuteen, mikä ehdottomasti pitäisi voida säilyttää, koska Thank you.